Talo oli yleensä lähellä järveä ja muodosti ahtaan suorakaiteen, jonka 4 sivulla oli rakennuksia. Yhdellä sivulla oli pirtti, sitä vastapäätä tai toisella sivulla navetta Karjalatoineen. 3. sivulla talli ja puoji. Varsinaisen kartanon ulkopuolella olivat purnut eli aitat, nuottakota, sauna rannassa. Riihi ja paja. Kuusamon vanhalle asutusmaille on tyypillistä aukeus- ja vaara-asutus. Pihamaat ja talojen lähiympäristöt oli hakattu paljaaksi, ei ollut puita eikä pensaita, koska niiden arveltiin varjostavan. Myöskään syöpäläiset eivät vaivanneet tuulisella pihamaalla. Talon keskeisin huone oli pirtti. Hallitsevan tilan pirtissä vei uuni, joka oli valkaistu liituvellillä, myöhemmin maalilla. Piisissä saatettiin myös keittää. Piisin valossa tehtiin talvi-iltana puhdetöitä. Tavoitteena oli kuusamolaisten pihapiirin rakentaminen kaikkine toimintoineen. Pihapiirin rakennuksiin kuuluivat riihi, aitat, navetta, pikkupuoli ja päärakennus. Pirtti oli pimeä, sillä siinä ei ollut ikkunoita. Valoa saatiin polttamalla pärettä, eli ohutta puunsuikaletta, joka paloi hitaasti, mutta kirkkaasti. Päreitä poltettiin kuitenkin säästellen, ja ihmiset viettivät aikansa ulkotöiden jälkeen hämärässä. Silloin tehtiin käsitöitä ja kerrottiin tarinoita.